Ei tää kyykky ensimmäinen A-finaali ole päin valmiina. Kuvaamaan vähän. Mun pitää mennä pirottamaan pyörät. Siltä vaan se kuva. Ei siinä ole mitään tähtää. Aja. Yeah.
Mitä kamera sä on? 3 minuuttia. Ei oo sun vai? Ei. Sä oot standi vaan. Häh? Sä oot standina vaan. Niin. Videokamera. Videokamera. Herrasmies, vatan!